Tervehdykset kaikille ja tervetuloa takaisin Pokemon Leaf Green Nuzlocke-haasteen pariin. Nyt on hetkinen. Tähän me viime videossa edes tehtiinkään. Me aloitettiin tää Sylph Companyn tämä kerrostalo. Käytiin joku 3-4 kerrosta lävitse ja nyt olisi tarkoitus sitten hoitaa kaikki muut kerrokset läpi, mutta yritetään skippailla toki niin paljon kuin mahdollista. Kyllä te jo tiedätte, että siellä rakettiryhmällä rattatoita ja tsupatteja löytyy kovastikin. Niin, mä tossa pistin merkille tosiaan, että mitä siellä oli edellisen videon puolella, niin starterikin oli 3-2 ja Gordoli oli, eli meidän Primeppi oli 3-1 ja niin edelleen, niin otin sitten tehtäväkseni ja tykitin tästä kaikki levelille 40. Ja vielä kaiken kukkuraksi meillä on nyt pieni tiimivaihos tapahtunut tässä. Ei hätää, ei kukaan kuollut tuossa levuuttaessa, vaan hommasin nyt sitten, tai kävin nostamassa Alten, eli meidän, se oli levelin 26 Scrappi tuossa aikaisemmin. Niin, kävin sen sitten levuuttelemassa. Kattokaa noita Attack and Defense statteja, ne on aivan järkyttävät, kun vertaa kehenkään muuhun meidän tiimissä. Varmasti erittäin hyödylliseksi osoittautuu. Mä vähän on huolissani tosta Special Attackista, että mitenkäs nyt jos mä haluan tätä käyttää lähinnä counteraamaan noita tulipoksuja, että mitenkäs tässä sen kanssa käy. Ottaa huomioon, että Special Defensekään ei mikään erityisen hyvä oo. Että. Pitäisikö, onko Alta nyt sitten vähän niinku korvaamassa Glenielia tai missä meidän Gordoli on täällä näin. Sitä en vielä osaa sanoa, mutta ihan sen takia otin sen nyt tiimiin, koska meillä on tosiaan tänään Rival-matsi odottamassa. Ja muistaakseni se oli se leveli 40, mikä sillä on se starteri. Meinais siis sitä, että se on Charizardiksi ehtinyt jo muuttumaan ja mulla ei oo nyt sitten oikein. Jos tossa tuon Alten tilalla vielä Nevistä esimerkiksi pitänyt, jonka mä nyt väliaikaisesti otin pois, niin meillä ei ole sitten oikein ketään, varsinkin Glenielikään ei tää pysty tuolla ainoalla ground ability movella. Sori, ei saa sanoa sekaisin, joku saattaa suuttua. Niin. Dig ei taida osua Charizardi, jos se on Firefly, niin. Näin sitten ainoana ratkaisuna sen, jos me mielitään täältä vielä jotenkin. Ehkä, jos ei kaikki näillä kuulla päästä takaisin, niin ainakin osa selviä sille, jos toi Alta pystyisi sen Charizardin nyt sitten koppaamaan. Enpä tiedä. Mut, tämä ei ainakaan näytä oikealta suunnalta. Mutta sitten se ihan Altea pitääkin nyt kärkipaikalla. Mä en välttämättä sitä rupee nyt kuitenkaan sen enempää tämän. Niin no en tiedä, siellä olisi sitten tuo Plane, eli 7. Tulisali sitten edessä. Saattaa kyllä sielläkin tarvita Alten palvelukseen jälleen, mutta voipi olla, että ei sitten sen jälkeen. Katsotaan nyt. Ja mulla on näköjään nyt Battle Animationit pois päältä. Pahoittelut siitä. Säästää huomattavasti aikaa levutusvaiheessa, kun ei tarvitse tosiaan kattella ees takaisin sitä samoja abilityä uudestaan ja uudestaan. Tuossakin kuitenkin levuuttaessa pieni hetki vierähti. Tosin se oli mainiota aikaa vähän ottaa kiinni noissa podcasteissa, mitkä mulla pelottavasti meinaa unohtua ja kuunnellakin. Sieltä on muutamaa vähän ruvennut droppailemaankin, mutta katsotaan vielä, eihinkö mä kiinni jossakin vaiheessa ottaa, mutta ei nyt suotta niistä puhuta. Mut sillä tosiaan meinaa just, että Alte voi pitää tässä ykköspaikalla. Se ei haittaa sinänsä, vaikka se menisikin levelikäppiin asti. Voidaan sitten korvata jollain muulla siksi aikaa. Tuskinpa tullaan Altea käyttää kuitenkaan tuossa kahdessa seuraavassa salissa. Vaan toivo erittäin lämpimästi, tuo Alta pystyisi tosiaan se Charizardin kahdella. Hetkinen, niin se on varmaan. En usko, että Kingleri on mitenkään. No ei, olihan meillä ne statit tuossa esillä, niin eihän se mitenkään hirveän nopea ollut. Niin, senpä takia toivon, että Alta pystyisi sen kaksi flamethroweri-hittiä
jaksamaan ja kahdella surfilla sitten pudottamaan sen Charizardin. Muuten voi nimittäin olla aika ilkeätä. Mitä sä sanoit Cubonen, kun sä sanoit käyttäväs? Kyllä vain. Nyt nää on tosiaan jäänyt aika paljon leveleissä sitten jälkeen. Nää ei olisi mitenkään erityisen paljon haastetta varmaan antanut, vaikka mä olisin täällä levuttanut, mutta halusin sen tehdä sitten ihan noita muita veijareita vastaan. Itse asiassa mä samaan syssyyn levutin vähän kahta muutakin varajäsentä meille, mutta puhutaan niistä vaikka sitten enemmän ensi kerralla. Vähän ylimääräistä aikaa sen suhteen käytännössä oli, niin ajattelin, että levutetaan nyt joitakin muitakin 40. Tämäkään ei kyllä tämä reitti näytä mitenkään oikealta, tosin ei kyllä kakkoskerroskaan. Ei pitäisi mennä noista teleporteista, jos ei ole ihan varma, että mihinkä ne vie. Mahtaisiko tämä reitti olla? Ei. Tosiaan yritän mahdollisimman kovasti näitä skippailla nytten. Täällä ei kuitenkaan mitään erityisen jännittävää ole, kuka sinä oot. Sä et kyllä näytä rakettiryhmän jäseneltä. Et sä kyllä ookaan. Kuka ihme sä oot? Kedäpriä. Mitä sä täällä ylipäätänsä teet? No. Kingleri on itse asiassa varmaan ihan hyvä valinta tähän, koska niin, mulla on muuten pitää näyttää tuommoita abilititkin, onko meillä mitään uutta tullut. Mut. Sen verran hyvä normi, että kio eikö sinä olla Psychic Boxilla aika huono toi normi defense, niin taitaa olla ihan hyvä valinta itse asiassa tällä tavalla vetää sitäkin. Mr. Mime. Ehkä kriipein Pokemon ikinä, onneksi en pode mitään klaunikammo. Mikähän mahtaa sekin virallinen fobia-termi olla sille. Enpä tähän hätään muista. Niin, Alten Movet, siis Surfi, Giljotiini, Stomppi ja Machotti. Giljotiini tosiaan One Hit Knockout Move, mutta tuskinpa tullaan nyt ihan hirveesti käyttää. Siinä oli toi Vice Grip Ability, eli sekin oli normihyökkäys sitä ennen, ja koska sitä ei kannata pitää yhdessä Stompin kanssa, niin mä sitten sen päälle laitoin. Mä ajattelin, että se nyt ei varmaan ihan mahdottomasti haittaa. Mut tulikos mulla mitään muuta uutta sitten? Niin, Farmer Pop yppi Superfangi. Mä pistin sen ton... mikä siinä oli aikaisemmin? No, oli mikä oli, niin se mikä erityisen tärkeä ollu. Eräoppaalla ei uutta. Cordoli olis oppinut sen yhden fighting abilityn, mikä olisi ollut tehokkaampi kuin Karate Choppi, mutta mä en halunnut ottaa sitä, koska siinä akkurasi oliko se 80 vai mitä. Mä en sitten siihen halunnut koskea. Eipä se oikeastaan sitten se näköjään niitten lisäksi niin paljon muuta ollutkaan. Ehkä sekoitan niitä nyt niihin muihin boksuihin, mitä levutin. Päästäisikö susta ohi päästään? Paitsi, että ei tämäkään kyllä oikea suunta nyt sitten ollut. Onteks mä menossa ylös vai alaspäin? Tuo ohi kierrän täältä ovelasti. Ei oo kyllä tämäkään se reitti. Onnistuisinkohan mä tuon tuolta ovelasti varastamaan. Joink! Kalsiuma. Nuokin pitäis muistaa joskus käyttää. Ei se kyllä tuonnekaan varmaan ollut, jotenka vielä ylöspäin. Mä loppuu kyllä kerrokset kohta kesken, että olisiko se tämä nyt sitten. Ei. Tää on tää huone. Eipä se olekaan. Koska tuolla oli joku, joo. Muistelin, että joissakin näissä kasveista löytyy noita itemeitä. Pitääkö tää mennä sitten jostain teleportin kautta? Sekoitankohan mä tätä nyt sen takia. Voi hyvinkin olla siitä kiinni. Tästä saa, kun ei valmistaudu näihin. Takaisin kakkos... hetkinen. Antaiskohan tuo jonkun itemin meille vaikka? Tää ainakaan rakettiryhmäläisiltä näytä.
Thunder Wave. Kukas meistä se oppis? Farmer Pop erää opas. Meillähän on toi paralaissi tuolla... Mietitäänpäs, Farmer Pop voisi olla ihan hyvä vaihtoehtokin jopa. Mutta onks mulla jotain, mistä mä voisin... Mä vähän... Pitäisikö laittaa pursuitin päälle? En mä tuu sitä käyttään kuitenkaan. Harvoin noin vastustajat nimittäin vaihtaa boksuja enää lennosta. Uimissa ne ilmeisesti sitä tekee enemmänkin. Ainakin Soul Silverissä on nyt pistänyt merkille, että ne sitä tekee, mutta ei oikeastaan muuta. Otetaan tuo Thunder Wave. Saattaa hyvässä lykyssä pelastaa farmerin hengenkin. Mistäpäs tuota tietä? Niin. Meidän pitäisi varmaan tosiaan joku teleportti täältä löytää nyt sitten. Se on jonkun oven takana nyt varmaankin se oikea reitti. Sä käyt varmaan... Ei. Okei. Miks tämä vie? Kuutoskerros. Kyllä sekään voinut olla sitten. No joo, nyt on. Onks tästä menty? Kakkoskerros. Voi pojat. Mä oon varmaan näköjään täällä oteltukin jo joitakin vastaan, kun en oo ainakaan kiinni käynyt. Siis me ei nyt ruveta sitten kuitenkin vaan ottelemaan näitä vastaan niin kauan, että me löydetään se. Vähän pelkäsinkin, että se voi käydä helposti näin, että unohan ihan tyysti, että mihinkään täällä nyt sitten mahtaakaan tie viedä. Hetkinen, olisiko se... Se voisi hyvinkin olla, kuulkaas tuo. Laitetaan tää Glenielle ykköseksi. Siltä varalta, jos sulla on joku me ollaan täälläkin käyty. Mitä kaikkea me ollaan tehty ylipäätänsä? Kakkoskerros. Joten tämä vie sitten 8 myös. Onko sulla jotain fiksua kerrottavaa meille? Ei, kyllä me täälläkin ollaan varmaan käyty tähän kummaa nyt. Hirmusen hankala toimitilat. Sitten ollaan taas kakkoskerroksessa. Täällähän me ollaan pyöritty viime kerralla. Ehkä se on sen yhden... Miten mä oon sen ylipäätänsä voinut missata? Onko se nyt sitten... Voiko se olla täällä jo? Mä muistan elävästi kyllä sen teleportin, minkä takana se on se. Se. Oikea tai siis tää kartkii noihin oviin, mutta mä en jostain kumman syystä nyt mennä löytä sitä kerrosta. Se nyt montaa vaihtoehtoa enää on, mutta mennään nyt sitten järjestäin. Antaa tämä Alte nyt sitten hoitaa noi psychic boxut. Onneksi niitä hirveesti ei oo, mutta mä nyt ei varmaan näitä stomppeja ihan erityisen paljon tuu kestämään. No, vähän se kesti, mutta ei tarpeeksi. Matchotti olisi ollut tosi hyvä tuossa levuuttaessa Altea, mutta se niin jo siitäkin piti muuten itse mainita, että semmonen pieni unohus oli käynyt, kun mä rupesin miettimään, että miten tuo Alte oikein parhaiten levuuttaa, kun täällä ei yhtään noita. Ground eikä Fireboxia oikein oo, mitä vastaan VS-seekerillä voisi levuuttaa. Mä huomasin ton Machotin, että mihinkä se ylipäätänsä Groundi toimii. Mun piti mennä oikeesti kattoo weakness chartit, ottaa esille ja katsoa, että kyllä se tosiaan Poisonin tekee supereffektiveä. Mikä tietysti oli erittäin mainio asia, koska siinä Route 7, 16, 17, 18 ja sitten vielä siitä tuonne itäänpäin sieltä Fushia Citystä, niin siellä... Tää on muuten nyt ollaan siellä oikeassa kerroksessa. No tossa noin nimittäin. Mikä kerros toi on? Katsotaas. Vitone. Eiks me vitosta mukaan katottu? Aivan varmasti katottiin.
Niin, piti tosiaan ihan lunttamalla lunttaa mennä, mitä vastaan se groundi tekee paljon vahinkoa, mutta sitten taas groundi attack ei tehnyt koffingeihin ja viisingeihin vahinkoa, koska niillä abilityinä toi levitate. Joo, kyllähän me täällä käytiin, mutta mä muistin ton layoutin nyt vähän eri tavalla sitten. No, ei se mitään. Kukas me laitettais ykköspaikalle? Mä oon muuten unohtanut yhden asian. Mun piti itse asiassa ottaa muuten Butterfree meidän tiimiin. Ehtisinkö mä sen vielä tekee? No. Ei tässä nyt paniikkia oo. Mä muistelin, oliko siellä viime kerralla tota executea tolla rivalilla sattiksella siis. Siellä nimittäin jos oli, execute oo tota Grasp Psychic. Meillä ei oo Ghostia, meillä ei ole. Saatais Psychickia vastaan hyvin tehtyä. Eikä meillä on myöskään Fireboxua, että saatais Grassin tehtyä. Ja kas kummaa, meillä ei myöskään yhtään Flying Boxua jostain kumman syystä. Joten ainoa tiimin jäsen, kuka voisi sen execute hyvin pudottaa, olisi sitten Butterfree, jolla on Gusti. Sekään ei kyllä mitenkään vahva liike ole, mutta on se sentään superefektive. Täällä tämä kartki. Tämä kyllä muista aina ja ikuisesti, missä tämä on, mutta kesti vaan se oikea kerroksen löytyminen hetki. Sitä Flying Movesta puheen ollen, eiks meillä ole vielä Aerial Ace käyttämättä? Onko meillä jotain muita tota Flying Type, niin on meillä Fly tietysti, mutta etpä meillä siipien kenelläkään noista löydy. Testa on näin vahva. Ja 150 poweria, 100 akkurasi. Mitenkä toi voi lyödä ensi? Jos se aina on viimeisenä prioritylistalla, miten se voi lyödä ensi? Ellei vastustaja sitten oo. Niin, no laskeeks se sitten sen, jos se vastustaja on sleepissä tai jotain? Varmaankin joo. Se olisi muuten ihan jännä kyllä. Aatelkaa mikä kombinaatio on muuten. Nevis heittää sleep powderi. Sillä on niin hyvä akkura, se menee todennäköisesti sisään ja sit vaihtaa kordoli tilalle ja focus punchi. Olis very nice. No, ei me oltu sitä kattomassa, vaan sitä flying ja aerial ace meillä on. Onko meillä muita flying type? Ei. Eiks steel? Niin, no steel wing on tietysti steel. Derp derp. Niin, aerial ace, kordol. Gleniel. Mä muistelin, että farmer olisi se joskus oppinut. Olisiko se sitten siinä mielessä ihan hyvä toi Glenielille se antaa? Ei, kyllä se itseasiassa Cordolle olisi parempi, koska jos mä käytän Flying Typea niinku tota Crash Boxua counteraamaan, niin siellä ei Groundi kyllä kannata olla silloin sisässä. Joten siinä mielessä se olisi Cordolille ihan hyvä. Sillä on oikeastaan hyvä myös normiattäkkikin. Mutta onks mulla täällä nyt mitään semmoista, mistä mä haluaisin luopua? Mä en välttämättä haluaisi Megapunchi vieläkään antaa pois, koska 85 akkurasi. Mä en niinku millään haluaisi siitä luopua, koska sitten meillä on Flying ja 3 fightia. Näistä mä en myöskään oikein millään haluaisi. Voisinko mä Seismic Tossista kuulkaa se luopua? Voisikohan se jo korkea aika? Mä nimittäin testasin tota Seismic Tossia, se rupesi jo ihan hyvää vahinkoa tekemään. Low Kick olisi sitten ihan kiva semmonen vaihtoehto olla. Se tulee jotain vähän raskaampia. Sen mä sitäkään kyllä käyttänyt paljon. No, jommasta kummasta luovutaan. Karate Chop on palvelu niin hyvin, siinä on hyvä kritti chanssi. Low Kick tietysti aina pelastaisi. Varmasti Elite Forcessa se olisi myöskin hyvä, eikö siellä aika raskaita boksuja tulossa. Voi voi. No, mä tain tehdä niin, että luovutan Karate Chopista. Voidaan me sitten Elite Forin jälkeen. Eikö sieltä sitten löydy se Move Unlearneri? Mä veikkaan, että tää oli
Tää saattaa olla hyvä, hyväkin ratkaisu. Nyt emme mennä kyllä enää tänne suuntaan, vaan jatketaan eteenpäin. Kovasti tähän menee nyt taas aikaa, mutta hyvä, että sentään löydettiin oikeakin reitti. Nyt sitten vielä löydettäis sattis täältä rakennuksesta. Eiköhän se onnistu, kun vaan näitä ovia availlaan mahdollisimman paljon. Hyperpotioni. Niitäkin. Ollaankohan me niitä pystytty edes ostavia? Noni, täällähän se veijari on. Mikä meidän boksutilanne? Hyvä. Ja se varmaan nyt sitten... Eikö se ole aika usein siellä pitsiotilla liidannut, niin se voisi siinä mielessä olla tuo... Klenielle. Eikös joo, tai Altekin oikeastaan. No mä ehkä Altea haluan nyt vielä, koska... Haluaisinko? Mä mietin nyt ihan liikaa tänään. Mua pelottaa nimittäin tää matsi vähän turhan paljon. No, kaippa tuo... Kleniel sen nyt sitten voi hoitaa. Uskotaan siihen. Kleniel on meidät hankalista paikoista pelastanut aikaisemminkin ja... paikannut mainiosti tilaisuuden tulleen ja tehnyt tiensä meidän... main kuusikkoon, niin kyllä meidän nyt siihen on tälläkin kertaa luotettava. Jops. Elikkä stick ei toimi. Brick break ja not effective ja secret powerista. Mä en vieläkään varma, miten se toimii ja slashissa nyt niin. Jompa kumpa. Kyllä nyt slashillä vaikka lähti liikenteeseen. Okei, tätä justiin kolmeen pudota. Paitsi jos tää... ättäkki putos. Pitäisikö meidän... Joo, en mä nyt jäädä jumittamaan, vaihdan siellä Alteen saman tien. Mä onneksi mä voin sentään ite meitä käyttää, ettei tässä nyt semmoista paniikkia kyllä ole. Stompista tykkään kovasti, se ihan suht usein on tupannut noita flintsailemaan. Kovasti sä helttiä pudotat, mutta ei se mitään. Yksi alas, sitten se execute. Nyt sitten testataan. Eikä hetkinen. Annoinko mä sen korille? Annoi. Eihän sekään on nyt tässä tapauksessa. No, ei se tässä kohtaa kyllä nyt ollutkaan hyvää, koska... Jos sillä on joku confusioni tai pahempaakin vielä siellä, niin... Tässä periaatteessa one-shotata nyt sitten. Se voi olla mahdollista. Ei se kyllä oo. Voiko se olla mahdollista? No. Ehkä sä Corduli yhden Confusionin kestät. Joo, ei se riitä, mutta mitä sieltä tulee? Stunspore. Kyllä mä taidan lähteä tonne itemilinjalle samaan tien. Mä en nyt rupee tätä riskeeraamaan. Mutta nyt kun tulee Confusion, niin tulee. Kestä se. Toivottavasti. Krittihän se sieltä paukahti, mutta kestit senkin. Mä vähän pelkäsin, että sä et sitä olisi jaksanut. Tää oli vähän superriskitekniikka, mutta siitä huolimatta nyt sit se alakasamikin. Tätä mä oon ollut kyllä nyt tajunnut sitten huomioida alkuunkaan. Miksi mulla ei oo eräoppaalla enää? Tässä mä en sillä ole miettimässäkään hypnosista. Täytyy kyllä myöntää, että se olisi ollut tosi hyvä tuo... Tuo... Nevis nyt sen sleep powderinsa kanssa. No, ehditään me Farmerilla tai Glenelillä varmasti tämäkin pudottaan. Mä mietin kummin päin mä sen haluaisin tehdä. Mä pitäisin Glenelia mielellä hyvissä heloissa myöskin sen Charizardin takia. No, kokeillaan Farmer Popia. Meillä on vanhan killan 2 tankkia pudonnut ja nyt pistetään kolmaskin sitten riski rajoille. Alakasami ehdottomasti yksi pelottavimpia vastuksia tässä pelissä. Pitäisikö meidän se Thunder Wave nyt koittaa iskeä sinne sisään? Nyt toivotaan RNG-jumalilta pelastusta. Ai niin, synkronaissa.
Voi voi. Se voi special attackki nousee entisestä. No, meillä paralaisiileja vielä on, mutta mua pelottaa nyt, jos toi hirveesti pumppaa itsensä kuosia, sieltä tulee saipiimia tai jotain tämmöstä, niin sitten kyllä on ongelmissa. No, Flint saa se, tee se. Ei sun tarvi mitään flintsata, sä oot farmer äijä. Ei sua kiinnostanut mitään, sä vaan tulit ja teit sen. Se on hyvä juttu. Sitten... Waterflyingi. Johon. Mitenkäs me se counteroitais nyt? Kukis ei myöskään mitenkään erityisen paljon vahinkoa tee. Ja se Gyaradoskaan varmaan nyt niin paljon. No. Koitetaan Sleep Powderi saada nyt sitten sinne sisään ensin. Sitten vaikka Lead Seedinkin vielä pohjalle. Sitten sitä Razor Leafiä. Niin kovaa kuva ikinä irtoa. Hyvä, meni Sleep Powderikin sisään. Oltiin jopa nopeampiakin. Sitä mä vähän epäilin, mutta... Hyvä, että on ylimääräistä leveliä. Elikkä se Lead Seed nyt sinne ensin. Pysyppäs vielä pari vuoroa unessa. Sen takia itse asiassa, koska se vielä sleepissä on. Tää voisi olla sitten se sopiva hetki tehdä tämmönen roistomainen temppu. Elikkä... hetkinen, paljonko sillä Altelaa helttiä? En mä Cordulia tarvi. Altelle se, joo. No, menkö tämmönen soodapoppi. Tää on varmaan ihan hyvä kohta tuokin hiilata sitten sitä tulevaa Charizardia varten. Ei sitä siinä vaiheessa enää kannata ruveta tekemään, kun se sieltä rupee flamethroweria tai jotain vastaavaa tykittämään. Sitten on vähän myöhäistä enää parannella. Tai sitten tiedän semmoseen ikuiseen jumitukseen, kun mennään eestakaisin koko ajan. Parannan se 50 pointsia ja se tekee flamethrowerilla ehkä samaa. Vaikka pitäis ne resistanssit olla, niin silti ihan erittänyt, mutta Lead Seedit on viimeisen pätkän tuolta vettää. Eikä tarvi nyt kuukiksen mitenkään hyvin heloihin jäädä, koska mä suon todellakaan ne Charizardia vastaan laittamassa. Pitäisikö me... Rupes taas mietit, että pitäisikö käy farmerilla pistetään Thunder Wave sisään. Kyllähän se sen... kestää yhden... Joo... Ei, joo, ei, pitäisikö? Menee se, menee. Kyllä sä farmeri vielä yhden... Yhden riskikohan jaksat. Ehkä oot jopa nopeampikin, hyvä. Nyt sieltä mielellään ku... Hyvä, paralaiseti. Pitäisikö jopa... Ollaanko me... Ollaan ovelia. Näitä superfängin vielä. Otetaan sieltä puolet heltistä pois. Noi. Me ollaan varmaan vieläkin nopeampia. Eihän mä tarvi alteen kohta ollenkaan. Katsotaan, miten se farmeri... Ei ihan riittänyt. No ei sillä väliä, quick attack. Mä oon ihan... Mä olin tota ihan semmosella fiiliksellä, että tästä voi hyvinkin tulla niin, että me vipeetään kokonaan tähän, mutta... Nyt täytyy kyllä rehellisesti myöntää, vaikka mä en väitä olevani mitenkään erityisen hyvä näissä boksupeleissä, niin siitä huolimatta nyt mä veikkaan, että mä taisin noitten kahden opitun opilitin kanssa tehdä varsin mallikkaasti. Se vähän pelotti enemmän kuin mitä se sitten olikaan. Muistaakseni Giovannin matsi on huomattavasti helpompi. Mutta me ruvetaan olemaan puolen tunnin merkin kohdalla, joten kun pistetään vauhtia tähän lisää. Toinen lahja poksu putkeen, edellinen oli Ferrostar. Joten luonnollisesti tästä nyt sitten tulee Sealion. Noin. Sealioni on myös siinä mielessä hyvä olla sitten, jos meillä Aaltelle tapahtuu jotakin, niin meiltä löytyy joku, jolle me voitais surfi ylipäätänsä opettaa.
Mä haluaisin löytää sen yhden kämpän. Tämähän se on. Tuo vaan varmaan haluaa ensi otella. Tässä vaikka eräapa sitten ykköseksi. Täältä löytyy se yksi huone, missä on tota sänky sitä varten, että saa sitten hiilattua itsensä ja PP:t palautettua. Haluaisin sen mielelläni tehdä. Näköhän tää headputilla itse paremminkin. No, kritti ei tietysti oikein kerro. Joo, sitten olisi Grimeri. Alta voi sen hoitaa. Sulle voi expaa antaakin, ei haittaa yhtään. Toivottavasti mä tosiaan saan Grimerin sitten tuolta. Sinnapara Islandilta. Mä oon jo päättänyt, minkä nimen mä tuun sille antamaan. Mä oon säästellyt sitä nimeä ihan sitä varten. Kuulostaa varmasti omituiselta, koska varmaan moni muu haluaisi jonkun siellä Growlitejakin oo ja muuta, mutta en mä nyt mitään semmoista. Protect. Tididaa. Kannattaako meidän tätä giljotiinia sen enempää säästellä? Se on aivan liian huono akkuresi, että mä rupesin siihen luottaa. Enkä mä halua lähteä sille linjalle, että mä X-akkuresia rupeen käyttää, mutta luovutahan siitä. Protectin kanssakin voi olla vähän niin ja niin, että osaanko mä sitä oikealla hetkellä käyttää, mutta veikkaan, että ehkä useammista tuu yrittämään. Joo, olihan se täällä hyvä. Tuosta nopsaan pienet päivänokoset. Olisi itsellekin tänään kelvannut. Tuossa vielä tunti sitten oli kyllä silmät ihan ristissä, vaikka kello vielä ei paljon mitään ole, mutta vähän kahvia tankannut taas jaksaa sitten taas nauhoitella. Mieli tekee tätä pelata, niin sitten tehdään kaikilla mahdollisilla keinoilla, että miten me päästään sitä jatkamaan. Laitetaan Skordoll. Ehkä tuolla on ratikeitti. Ei kyllä enää uudestaan mennä tuonne sitten takaisin. Pumpataan freshwatereita kaikkien nassuun tämän matsin jälkeen. Cubone. En mä ihan sua ottanut. Teinkös mä groundinkin hyvää vahinko? Kokeillapa sitä 70 tossias. No, saa nyt riittää, että tällä kertaa tuohan reitsi ei nyt hirveästi mua haittaa. Tarpeeksi hyvää vahinkoa kuitenkin. Sitten olisi Drowsy tulossa. Ei jätetä sua sinne tuli linjalle, vaan otetaan vaikka Farmer vai Glenielle. No, näköjään Farmerin kautta sen verran hyvin tänään pärjännyt. Levelin 41 ratiketti. Tää on kyllä nyt kieltämättä jotain ihan uskomatonta itsellekin. Eipä oo oikein tullut tätä käytettyä näin. Hyvä vaan. Marovakki sieltä sitten vielä kuukis, vois sen napsoista Razor Leafillänsä. Riittää varmaan yksikin kappale. Ja. Sitten olisi se Giovanni vielä tälle videolle. Tiedän kyllä, että vähän jakso pääsee taas venymään, mutta se johtuu ihan tuosta omasta päättömästä juoksentelusta ympäriinsä. Ja. Giovannillahan oli groundia, kiviä, normipoksia muistaakseni aika pitkälti, jotenka niin, no Kordille voisi oikeastaan edelleen jatkaa sitten. Mutta montas boksua sulla on? 4 veikkaan. Hyvin veikattu. Nidorino. No ei tää sitten ollut ihan niin hyvä
hyvä starteri meiltä. Vaihdetaanpahan eräopas tilalle. Ja yksi psykikki varmaan. Luulisi riittävän. Riittää se. Sitten mitäs kivaa muuta sulta löytyy. Hopi hopi nyt, Nidoqueen. Mikä on Nidoqueenin type? Onko se poison normal? Kai se on. Vai onko? No, Glenielle voisi olla ehkä hyvä vaihtoehto tähän. Tai Nino Cordellikin olisi ehkä voinut loukikilla pudottaa kerrasta. Vähän ahistaa, jos sillä joku poison pointti tai tämmönen on, mistä saa sitten poison, jos sitä käy physical attackillä pistään. Sitten mä pistän Glenielin tekemään physical attackin. Tää on tää mun logiikka taas pettämätön. No poisoni se ainakin oli, kun toi Dig noin paljon vahinkoa teki. Oho, sehän teki yllättävän paljon vahinkoa. Jos body slammikin sitten painon mukaan, vai mitenkään se mahtaa toimi. Se meni sinne. Ja sieltä se poisonikin tuli sitten. Väliäkös tuolla. Ollaan ihan loppumetreillä. Kangaskaan on sitten... onko se puhas normipoksu? Saattaa se olla, jotenka Cordoli nyt voisi se Loukikin sinne käy potkisemassa jalat alta. Ei ihan riittänyt. Nyt sitten joku... Ootin, että joku Earthquake tulee, että Magnitude 10. Ei sentäs. Huomattavasti vähemmän jännittävää tämä matsi kuin tuo edellinen, mutta ei se mitään. Oli sit se Cordoli tuon Rhyhorninkin pystynyt toki ottamaan, mutta ihan näin varmuuden vuoksi. Hyvä lopettaa tämä video meidän uskollisen starterin missiin. yritetään suuvasta. The Razor Leafies menee ylipäätänsä ohi. Ja niin, no se taisi olla se 95. Ja sit se Vainvippi oli se 100. No, vahinkoja sattuu. Tässä kohtaa oli vielä turvallista tehdä virheitä. Mutta semmoista. Selvittihän me tämäkin towerin nyt sitten vihdoin ja viimein. Tästä vielä kuunnellaan sun kiukuttelut ja käydään sitten täältä lunastamassa itsellemme Master Balli. En oo päättänyt, annanko itselleni lupaa tätä käyttää vai en. Tuskinpa tulee ylipäätänsä semmoista tilannetta, missä mun sitä välttämättä tarvis käyttää, koska legendarejahan en saa napata. Jos sieltä sattuu vahingossa se shiny tulee vastaan, niin sovitaan, että käytetään se siihen eikä mihinkään muuhun. Joo, eiköhän tässä rupea tosiaan tältä kertaa kaikki olemaan, vielä kun mä löydän täältä valikoista oikean kohdan. Kolautin näköjään sen verran kova, että se on mun välineetkin mulla kokonaan. Tos uudestaan Glenillä löytyy Dick, ei tarvitse käyttää sen takia escape ropeakaan. Sinne vielä jäi kovasti matseja, kovasti itemeitäkin kerättäväksi. Tuskinpa niitä lähden hakemaan. Uskoisin, että me pärjätään ilman niitäkin. Mutta tämmönen megajakso tällä kertaa. Ensi kerralla on sitten vähän niin ja näin, että kauankohan meillä sen kanssa mahtaa mennä. En uskalla luvata mitään, mutta ajatus olisi, että käytäis sitten hoitamassa kaksalia huomenna perätysten. Aloitetaan sieltä Gogan salilta tuolta Fushia Cityn puolelta ja tullaan sitten takaisin tänne Saffron Cityn ja katsotaan mitä me keksitään Sabrinan varalle. Mutta tämmöstä tällä kertaa, palaillaan ensi kerralla uusien haasteiden parissa. Siihen asti, näkemisiin.